Ollaan pitkästä aikaa lähdössä vähän lomareissulle. Auto on pakattu, niin lähdetään kohti Vantaata. Löydettiin Vantaalta vähän lisää kyytiläisiä. Matkaseura. Saatiin dollarit vaihdettua ja seuraavaksi kohti turvatarkastusta. Kyllä me varmaan tässä ollaan. Sitten tarjosi käydä katsoa, löydettäisikö lähtölonkerot jostain. Oak Barreli kyllä jäi jo taakse. Ensimmäinen pysäytys. Jonnalla kävi nyt vähän huonompi tuuri työkoneiden arvonnassa. Kiitos. No niin. Ensimmäinen. Kippis. Kyllä lomalonkero maistuu aina hyvältä. Alla. Sitten on lähtölonkerot saatu juotua ja lähdetään pikkuhiljaa katselemaan porttia. Kone on siellä jo. No. Pääsin läpi tarkastuksesta. Toisille osuu satunnaiset vähän useammin kuin toisille. Sua on nyt tarkasteltu 2 otteeseen tässä. Kaikki hyvin, mä olen turvallinen matkustaja. Onks kiva? Joo, odotetaan 11 tunnin lentoa. Päästiin aika jouheesti passin tarkastuksesta ja laukutkin tuli hyvää vauhtia, niin päästään hakemaan vuokra-autoja. Tuolla oli sen näköistä kalustoa, että varmaan saadaan kyyti vuokraa. Just ehdittiin kyytiin. Jonna syö eväitä ja siinä on legendaarinen LEX-kyltit. Mikäs auto meille Juho oli nyt sitten tulossa? Se oli siis, se kuvaa viihdeilmältä just kerrottiin. Mitsubishi Outlander on tällä kertaa tarjolla. Nyt kävi sillä, että Amerikan Outlanderi olikin ASX ja todettiin, että meidän kamat ei mahdu siihen, niin nyt onkin vähän erilainen työkalu tilalla, mutta tämähän sopii meille oikein hyvin. Tämä on Amerikka. Käytiin hotellissa vähän nukkumassa välillä. Nyt kello on 5 ja lähdetään katsomaan vähän turistinähtävyyksiä reippaina uuteen päivään. Tultiin Griffithin observatoriolle, käydään katsomaan auringon nousua tuolta. Hienon näköinen downtowni näkyy tuolla taustalla. Siellä näkyy Hollywoodin kyltti, vähän on pieni kaukana, mutta täällä on itse observatorio. Täältä alkaa aukea maisema. Miltä näyttää? Upea. Se on hieno kun näkyy noin valot, niin näkee oikeasti kuinka iso paikka tää on. On fotosuutti menossa. Tuleeko hyviä kuvia? Tulee. Mulla on hyvä malli. Siitä en tiedä. Siitä en tunnistanut itse. Aurinko nousee.
Hauskaa. Kaunista on. Käydään kattoo vielä päästä katsoa Hollywood-kylttiä vähän lähempää, mutta näyttää vähän nyt taivas uhkaavalta, että saattaa tulla vettä. Teillä on aika paljon lämpimämmät kelit kyllä ollut. Ja niin. Meidän vanha kuva. Syyskuu 2014. Joni toi kuvaa jo tuolta. Aina me asettaudutaan. Noniin. Eli tämä just jalka noin. tänne. Tää on tarkka homma. Mutta se on ihan niinku vieressä, katos nyt, mitä saa sitä jalkassa. Eli oma jalan. Noniin. Saatiin kuvat otettua, niin nyt lähdetään seuraavaan paikkaan. Hei! Vähän lennokas tukka. Joo, tonne. Pitään tietä tonne. Ei meinaa ihan kääntyä, isot. Mikä se oli? Hollywood Lake Park. Kyltti. Onks tää niinku liikenneyhtymä? Amerikan ensimmäinen ainoa liikenneyhtymä. Suoraan eteenpäin. Niin sinne viedään auto. Siitä lähtee se kävelypiiri. Tässä oli Danger Rattlesnakes. Kato. Olisi ihan hauska nähdä tommonen kyllä. Ei ehkä liian läheltä. Niin sä olet sillä kuvan. Otetaan kännykkää, mutta tää nyt on vaan... Haititko se video? No. Se kylttiä. Ja missä Tommi? Onko rankkaa? Reippaita kulkijoita. Vähän. Vähän puuskututtaa. Yllättäviä korkeuseroja kyllä. Hyvä taas. Au! Siis mihin? Tilama perheauto. Tossa, kato tää. Tää on tosi terävänäkin vielä täällä. Joutuu nouseen tuolta. Hypähtää tuolta. Tallikaveri. Se ei taida olla vuokra-auto. Eikö on sielläkin joku viipakoodi ainakin? Tuolta tultiin äsken. Saatiin vastaan tuli ottaa meistä edustava kuvakin, niin nyt on ainakin riittävästi materiaalia. Isompaa kaislaa. Kähtää tän pampuun. Miten on oikeesti valitettu se vartin niinku. Niin sieltä kohtaa. Mä ajattelin, että on vähän nopeampi kävely. Tultiin katsoa kylttiä vähän lähempää, mutta kohta tarvii lähteä jo autolle päin, kun alkaa tihkuu vettä hiukan, niin ei oo oikein se ulkoiluvaatteita viittis kastella. Voit säkin ajaa. Penkille. Matka jatkuu taas. Tultiin ajaa pieni pätkä legendaarista Mulholland Drivea. Täällä pitäisi olla aika hieno maisema. Ja Wisdom Tree tosiaan näkyi tuolla takana korkealla kullalla.
takapäärä nousee ilmaan. Mari muuten jäi sinne. Eikö se jumiin? On se siellä vielä, joo. Sä itse kysy nilkkaa. Se onkin vaarallinen paikka. Ai, no niin. Täällä näkyy Universal Studios. Se väli. Kostea keli. Mihinkään ei saanut kiinni. Kyynärpäässä, joo. Käänny oikealle. Siellä näkyy Gouni. Ollaan sitten toisella puolella. Losin downtown. Ja Hollywood on tuolla päin. Tuolta ylhäältä löytyy. Aika huppea tuo talo tossa vasemmalla ylhäällä. Aikamoista kiipeämistä koko aika. Joo, hyvät rappuset taas. On tää ihan järjestelmä. Ei nyt ei edes näe, kun on noin pilvistä, mutta se jatkuu tonne silmän kantamattomiin. Käytiin tien vieressä kattoo vähän maisemia, lähdetään tonne downtownin suuntaan. Siellä pitäisi olla City Hallilla eli kaupungin talolla näköala tasanne, mihin se kattoo. Päästiin keskustaan ja saatiin autoparkkiin, nyt mennään käymään tuolla City Hallilla. Näistä ovista ei taidetakaan päästä. No niin, Tosta päästiin vielä sisään, mutta oli kuitenkin näköala tasanne jonkun erikoistapahtuman takia suljettu. Ei sitten päästy sinne, niin katsotaan mitä muuta keksitään. Alkoi sataa vettä, niin tultiin vähän ostoksille ja käydään tuossa lounalla. Käytetään kamera-autoa. Ei jää todistusaineistoa. Shoppailupäivä on nyt ohi. Mulla on ajamassa takas hotellille. Ja sit mennään johonkin illalliselle tai mitä nyt ikinä keksitäänkään. No millainen shoppailupäivä oli? Hyvä. Kaikkea löytyi. Vähän kaikille. Rahat saatiin tulta. No niin, oikein hyvä. Ja liikenne on aika mielenkiintoista. Joo, välillä on vähän ruuhkaa ja Teidän suunta onneksi vetää nyt. nyt sujuu hyvin. Just kun päästiin sanomasta, että onneksi me ei olla jouduttu sinne ruuhkaan, niin Nyt on jo vähän yritystä. nyt me sinne varmaan joudutaan. No, Sitten katsotaan mitä on osteltu. Oho. On siellä jotain pientä. Kuka tunnustaa? Saatoin olla mukana. ehkä 1 tai 2 on mun. Tultiin vähän syömään. Täällä näkyy vähän sporttia. Sitten olisi uusi päivä. Respasta Ruotsin poika huuteli meidän perään, että täällä on tullut paljon suomalaisia. Ei ole vielä törmätty itse yhteenkään, mutta nyt lähdetään sitten aamupalalle. Päivä valkenee mukavasti. Joo, aika nätti auringon nousu kyllä ja hieno tuo. Meillä.
legendaariselle IHOPin aamupalalle. Venäjä on ottaa pannarin. En itse asiassa. Mä tykkään siitä French toast. Joo, semmosen mä otan. Siinä hetkeksi aikaa syötämään. On kaikkia Amerikan herkkuja mahan täynnä. Aurinko on noussut aika reippaasti tällä aikaa. Mutta hieno ilma. Eilen oli vähän inhottavaa ja kylmää, mutta nyt on kyllä viimeisen päälle. Tähän päättyy virallisesti Route 66. Santa Monican laiturilla. Rannan toisessa päässä on se Pacific Palisade, missä oli pahat tulipalot tuossa jouluntienoilla. Joku on tarjonnut mennä oikein uimaan, ei tulisi kyllä itselle mieleen. Poliisillakin komeita kalustoa. Surffilaudat ja kaikki. Mä kattelin, että oliko valaina. Tai siis, että löytyisikö valaina. Ei sillä tavalla mitään nähnyt, mutta oisko. Ei näkynyt. No ei vielä. You know I'll give you all my love in every way I can. Make sure that's what you want while you're still free. Jotain löytyi. Joo. Samispaidat. T-paidat. Yllättävää. Kaikille meille Siniset. Joo. Ei me teille otettu. Olisiko pitänyt? Meille kahdelle vaan. Siniset. Niin. Ajellaan jossain Santa Monican ja Venice Beachin välissä nyt. Aika nättiä rantaa ja palmuja. Hetkikunta lähtee eteenpäin. Romut on kyytissä, niin lähdetään vielä kattoo vähän Venice Beachin kanaaleita ennen kuin jatketaan matkaa tämän pidemmän. Let's go. Hyvän näköisiä kaktuksia tossa on kans istutettu. Aletaan lähestyä kanaaleita. Oh, ihan värikäs torppa jolla. Mikä koura sulla? Tossa kun valokuvassa on koura. Ei se ollut. En tiedä. Pojat on ollut vähän pitempään melomassa.
kesäpelit menossa. Semmonen huomio, että yllättävän makee tulee ja tuoksu kaikkien tupakoista, et en tiedä mitä mahtaakaan olla. Sitten tullaan legendaariselle Muscle Beachille. Kovat kaverit on puntilla siellä. Hiekka este tullut pyörätielle. Sitten mennään katsomaan vähän vielä skeittiparkkia. Hienosti porukka kyllä skeittas, pakko oli lähteä, kun muuten alkaa tulemaan pilveä niittenkin. Sen verran oli pöllyä tossa katsomossa niin sanotusti. Put it on you, girl. I'ma put it on you, girl. Got to do it, baby. Nyt on Venice Beachin nähtävyydet katteltu, niin lähdetään hotellille hakemaan autoa ja lähdetään sen jälkeen tonne Hollywoodin ja sen jälkeen Downtownin suuntaan. Tultiin Rodeo Drivelle. Sitten Beverly Hillsin Underground ollaan. Beverly Hillsin kyltti. Ihan kohta saavutaan tänne toiselle hotellille. Pari minuuttia matkaa. Joo, toi yläoikee on niinku se kattoterassi. Mitä ajateltiin mennä katsomaan? Se on tuossa edessä vasemmalla nyt se. Joo, siinä on meidän Biltmore hotelli. Toiseen. Aha. Hello sir. We are coming to stay in the hotel. Okay, you want a valet or something? Self-parking. Mä tiedän, miten toi niinku menee virallisesti. Kato, kun vuokra-autoahan ei saisi luovuttaa kenellekään ulkopuoliselle, mutta täällä toi on vähän niinku enemmänkin maan tapa toi. Parkingi, niin onneksi ei ole tämän isompi auto. Melko ahdas väli heti alkuun. Hotel guest room key that here. No ei, meillä on room keytä vielä. Saatiin autoparkki ja nyt mennään katsomaan, miltä se näyttää toi Biltmore hotelli. Aika vanha hotelli ja Hotellin check-in lukee tonne päin. Juho tulee sieltä kangamusten kanssa hupsissa.
Miian seuraksi tonne En nyt. check-in. Aika juhlavan näköinen tää aula. On kyllä. On kyllä. Nyt me tultiin historialliseen Biltmore-hotelliin. Ja täällä on kuvattu monet elokuvan tai musiikkivideot täällä käytävällä. No. Vitonen. Ei oo penthouse. Ei oo. Missä numero 3? Tohos. Mennäänkö päätyyn? Kerrankin ei ollut päätyyn asti. Niin on samoin päin kuin eilen. Alkaa sitä kesken reissua pois sekoittaa. Tästä täältä näkyy. Suoraan sisäpihalle. Ollaan lähdössä Crypto Areenalle kattoo NR ja Kingsin peliä. Tilaatiin Uberi tossa ja siirrytään autolla hallille, niin ehditään vähän kattelemaan vielä paikkoja ennen kuin peli alkaa. Ja ostamaan jotain paitaa lippissä, katsotaan mitä löydetään. Ellei Kingsi. Aina pitää kotijoukkueen lippi sulla. Hello. Hello. Ei oo kauheasti liikennettä. Tosi niinku vähän. Joo, nyt on aika rauhallinen. Oma käsin. Täällähän on pelipaikka. Päästiin taksista pois ja ollaan hallilla. Mennään kattoo mitä täältä löytyy. Vähän erityyppinen kuin tuo Uudenkaupungin jäähalli, missä on tottunut niin pyöriä Joo. nuoruudet. Päästiin Crypto Areenalle sisään. Tuolla olisi semmonen hei sen näköistä tarjontaa. Sä tuon sanot. Mennään kattelemaan lähempää. Täytyy sanoa, että on elämäni kalleimmat kaljat, nimittäin 20 taalaa auki. Kippis. Nauttikaa. Nyt on hyvät stella. Käydään vähän kurkkaa, miltä se halli näyttää. Järjestämään seuran lippalakkikin haettu, niin voi lähteä kannattaa joukkoja voittaa. Nyt löytyi Jonnallekin tiimilätsä, niin nyt on hyvä lähteä kannustamaan Kingsia voittamaan. Jep. Tästä löytyy. Ostettiin pieni tuliainen Joolle. Bunch of people outside the fan shed, so no people. I feel like Zach Newman's got some confidence. He just eyes them. So I think we're gonna win that game. Päästiin paikoille. It really is. We are moments away from hockey, Kings fans. I can't wait. We'll see you real soon. Until then, Trevor, take it away, buddy.
penalty to number 9, Philip Forsberg. 2 minutes released. That's Forsberg. Sitten taas erätauko juomat. Ja homma jatkuu. Star of the game, Premier Kings, notching his 100th. Voittaja ei losi, vaikka aika heikko määrä maaleja nähtiin, nimittäin ainoa tuli jatkoon. Forwards now, use the promo code KINGS to score your free VRC burrito. Tuntuu yhtäkkiä päästään ulkonakin on lämmin. Onko lämmin? Ei oo ilmastointi ihan niin kovalla kuin hallissa, mutta päästiin hallista pihalle ja lähdetään valuu hotellille päin, katsotaan mitä osuu matkan varrelle vielä. Hiiren verran. Niin, no, Ei mahdu kameraan. no niin, no mahtuuhan. Mia näytti Mä oon näin. niinku silleen, että mä oon näin paljon. Niin, se just kato, se Joo. toi tähän jonkun. Tunnelma on jäykkä, mutta pakollinen. Hieman tiivis. Ja jäykkä. Luulin, että oli rasmalli, mutta ei ollut. Sitten olisi seuraava päivä, lähdettiin hotellilta katsoa vähän aamupalaa tähän kaupungille ja muutenkin tutustutaan tähän downtownin seutuun. Siis tossahan on sitten se Grand Central Marketti näkyy tuolla toi rakennus. Toi on meidän kohteen aamupalapaikka. Täällä on funikulaari ja kuulemma on toiminut vähän pitempään kuin turkulaisten vastaan. Ei oo hirveetä ruuhkaa kyydissä. Ei taideta nyt mennä. Hauska sattuma, täällä on samaan aikaan Losin maratoni. Tuolla on hirveä määrä juoksijoita. Käydään vähän kattoo miltä se homma näyttää. Täällä tulee juoksijoita. Kannustakaa! Joo. Mahtako päästä? Osattiin kuvitella, että Losin maratoni on varmaan aika iso tapahtuma, mutta täällä on siis niin kuin aivan käsittämätön määrä juoksijoita. Pikkuhiljaa täällä ovia aukastaan, katsotaan minkälaisia ruokapaikkoja sattuu löytyy. Hyviä, mitä täältä tulee. Siellä tulee hyvä aamupala.
aamupalasämpylät. Maratonin kannustusporukat pitää vielä mekkalaatua siellä, joku bändi soittamassa rumpuja ja taustalla näkyy Walt Disneyn konserttisali. Kyyti vaan. Mennään testaan funikulaaria. Täältä on paalupaikka. Se oli nopea ajo. Ei ollut kauhean tasainen kyyti. 30 sekuntia ehkä oli ylhäältä alas. Aikamoisia donitseja olisi ollut siinä muuta pulloa. Ei kauhean pitkälle päästy, kun likoilla donitsin himo tuli ylitse pääsemättömäksi. Täytyy tulla kuitenkin sit hakee tästä donitsin, mitä äsken ohikulkeessa katseltiin. Mami. Maistuu. Mitäs teille? Aika hyvä. Naamasuklassa. Mami. No mitä mieltä Juho on nyt tästä Ihan ok. donitsi, vaahterosiirappi, makuinen. Täällä on vähän erinäköinen paikallinen salerobotti. Mikäs hän on menossa? Siis toi on tosi iso. Tuli vastaan markkinat tässä vielä matkalla hotellille, niin täytyy käydä katsoa, mitä täältä löytyy. Niin ihanan näköisiä nämä tuoreet tässä. Noin marjat. Ihan tavalliset markkinat, kaikenlaista vihannesta, marjaa, mehua ja muuta ruokatarviketta. Ja ihan kohtuu hintoja näyttää olevan. Sitten löydettiin takas hotellille taas. Sitten meillä jatkuu matka. Mennään etsiin nyt jostain Targetti. Ja sitten mennään Hermosa Beachille sitten sen jälkeen. Älä nyt vittu pysähdy. Stop-merkillä painettiin torvea, kun pysähti. Se on kyllä. Saatiin tööttiä heti. Se onkin tonne päin. Mä katson, tie jatkuu tonne, mutta se on umpikuinen. Täällä on vähän varmaan parempien ihmisten taloja kuitenkin nämäkin, vaikka nämä on tämmösiä niin
aika pieniä, mutta on varmaan vähän tyyliempi alue. Saavutaan Manhattan Beachille. Saatiin Manhattan Beachille autoparkkiin ja nyt mennään katsomaan saataisiko pöytää tommosesta hyvästä ravintolasta, missä 10 vuotta sitten käytiin pariin kertaankin, oli viimeisen päälle sandwichia ja muuta. Sen verran suosittu ravintola, että kävi sama efekti kuin Tampereella Napolissa yleensä. Vähän joutuu vartoilla päästään pöytään. Yes. Thank you. 2 number 1 sandwiches. Next one? Thank you. Aika hyvän näköistä. Yeah, do you guys need anything else? We're good. You're good? Okay. Enjoy, you guys. Thank you. You're welcome. Nyt on mahat täynnä, oli hyvää niin kuin ennenkin. Niin nyt voi lähteä katselemaan sitä hotellia seuraavaksi. Saatiin seuraava hotelli haltuun ja nyt lähdettiin katsomaan Hermosa Beachin rantaa. Täällä on aika kesäinen tunnelma jo. Täällä on vähän happeningia. Tuolla on porukka aika hyvin liikkeellä. Likat meinas ottaa samanlaisia kuvia, mitä otettiin 10 vuotta takaperin tästä saman laiturin alta, mutta on sen verran järeä aallokko, ettei taida ihan viittiä rantaveteen mennä. Pitänut tuon pojan tonne hiekkoon. Siinä on hauska leikki menossa. Lähemmäs Niin, sit ruvetaan asettelemaan malleja vähän paikalleen ja siinä on kuvaaja sitten työssään. Ja... Viimeksi oli kamera ja nyt koitetaan kännykällä jäljitellä. No, se varmaan löytyy ne samat asennot sieltä. Eli Saatiin kuvat otettua, niin nyt mennään katsomaan miltä näyttää tuolla laiturin päässä. Mahtaako tulla mitään? Ei ainakaan hirveitä saaliita näy kyllä. Ei näy kyllä. Täällä on oikein vapaat telineet ja kaikki laiturilla valmiin. St. Patrick's Dayta näytetään juhlimaan ja toista päivää putkeen. Kaikki baarit täysin. Mihinkäs sit tultiin? tultiin jonkinnäköisen pitkäripaseen paikalliseen sellaiseen, että katsotaan vähän, että saadaan kivat pikku juomat meillä. Siellä on tällaisia niinku margarittaa, mojitoa. Pillimehuja. Toi on kätevä kuin salkku kylmässä. Saatiin pieni eväspussi ostettua. Joo, japoniko vai? Siinä majoitutaan tällä kertaa. Ei oo pitkä matka tosta tapahtumien keskipisteestä tää. Taas uusi päivä, lähdetään aamupalalla ja sen jälkeen kattelee vähän tuota rannikkoseutua. Niin tuolla missä Lähdettiin tosiaan etsiä nyt aamupalapaikkaa taas. Katsotaan mitä tällä kertaa löytyy. jotain terveellistä joka tapauksessa. Ootko niin varma?
rahaa. Katsotaan mitä beigelipaikasta saatais. Mitäs hyvää siellä on? Siellä on beigelin välissä vähän briskettiä ja pari munaa ja majoneesia. Aika suunnilleen. Maple syrup. Pekonia ja munaa välissä. Paljon terveellistä. Joo. No niin, mitäs Juholla oli? Sama kuin Tommilla oli beef briskettiä ja kananmunaa ja cheddaria. Mulla oli avokadoa ja tomaattia ja kananmunaa ja pinaattia. Ja cinnamon raisin beigelillä. Jonna sai vielä jälkkäriin. Chocolate chip muffin. No. Saatiin aamupeikelit syötyä ja me tultiin tänne Palo Verdes-alueelle. No niin, me ollaan ihan satavarmoja, että mä näin valaan tuolla. Purskahti semmonen vesi. Suihku. Ja noin näki tuolla suunnalla. Vilkas mielikuvitus, sanon minä. Sitten pysähdyttiin tämmöiseen puistoon ja tuolla on tommonen Point Vicenten majakka. Aika jyhkeä merenranta taas. Palmut on edelleen nähtävyyksiä, kun Jonnan tarvii kuvata niitä. Tällä historian oppitunti. Oho, no nyt. Ei oletaan tätä niin vielä tommonen. Mä ajettiin tästä kyllä viimeksi, oli vähän vastaavia, ei noin isoja, mutta muistan, että se oli tämmöistä epämääräistä. Tässä on ihan puhuttu noin viivat. Hollywood Boulevardilla ollaan nyt ja nyt kun näkee, niin tuolla menee nyt noita tähtiä. Tossa on parkki meillä. Mennään siihen. Saatiin autoparkkiin Hollywood Boulevardissa. Nyt katsotaan, että löytyykö tuttuja nimiä. Siellä niitä on kadun reuna täysin.
Takaisin autolla aikamoisen reippailun jälkeen. Vähän meinas mennä tarkalle, kun otettiin tunti aikaa ja nyt täällä on kaikki 2 minuuttia jäljellä. Sitten tultiin lounaalle, mennään koittaa legendaarinen In-N-Out burgeri. Täällä on joku muukin. Tää kävikin kätevästi. Likat jäi jonottaa ruokia, niin me tultiin varaan pöytää pihalle. Jaha, mitäs herkkua täältä tulee? 66 and 56, yes, 66 and 56. Ei tän mikään hesenpullaa on, mutta syö. Täytyy todeta, että In-N-Out oli kyllä maineensa veronen. Oli aika rapeat ranskalaiset ja hyvät raikkaat hampurilaiset. Kannattaa käydä koittaan kyllä. Kokeillaan samalla vielä tämmöstä hauskuutta, kun Jeepistä saa katon auki, niin pistettiin kattopalikat tonne perälukkoon. Kuski ajelee, ei luu ulkona, mutta melkein pää ulkona. Takapenkillä kaikki hyvin. Joo. Hienoja liikkeitä ja hienoja autoja. Niitä on kyllä näkyy. Tuolla luupihalla ja Ajetaan tosiaan Rodeo Drivea, kuuluisa ostoskatu. Vähän tyyriimpää liikettä. Siinä heti kellokauppaa löytyy. Olet perillä. Alkaa tosiaan toi pilvet oleen sen näköisiä, että saattaa yhtäkkiä rapauttaa hän vettä niskaan, niin syytä laittaa katto takaisin pään päälle. Vältytään sit niinku ylimääräisiltä suihkuilta. Paikallinen kaapelainen tapa on kyllä hauska. Hiukan menee jalkasuunnille. me lähdetään etsiä Mian kanssa Baked Bear-nimistä kahvilaa tai semmoista, missä saa keksin väliin jätskin ja ne saa valita sitten itse, että mitä keksiä haluu, mitä jätskiä haluu, muuta. Ja pojat menee sillä välin johonkin. Mitä keksivätkään. Ohrapiirtelyä siis, joo. No niin, nyt me löydettiin tää Baked Bear ja täältä löytyy sitten White Chocolate, Macadamia Nut ja sitten oli Cookie and Cream keksi ja sitten oli jätskinä Cookie and Cream ja Oreo paloilla. Mitäs Mial sai? Mä en nyt oikein muista, mutta tätä cookie dough jäätelöä löytyy ja hot caramel on tuossa päällä. Ja sulla on joku Nutella-keksi. Joo, Nutella-keksi on tuolla pohjalla. Ja sitten oli valkosuklaa. Joo, yes. Semmoiset löytyi. Nyt on vika aamu, saatiin aamupalat syötyä ja mennään katsoa vähän vielä Manhattan Beachin rantaa ennen kuin lähdetään luovuttaa hotellihuonetta pois.
keli, mutta aika raikas merituuli käy. Aikamoisia vaahtopäiviä. Juu. Sen verran reippaat on aallot, että enää ei viittisi Silverillä lähteä kyllä tohon päästä. Saatiin hotellihuoneet luovutettua ja lähdettiin katsoa vielä tämmöstä kauppakeskusta ja farmers markettia. Täkäläiset puhelinliikkeetkin on vähän hulppeempia. Farmers Marketin puolella on vähän maanläheisempi tunnelma kuin tuo kauppakeskuksessa. Monenlaista lihaa ja muuta. Siellä on aika pitkä rivi kaljaa. Monenmoista kulista soosia. Jaha, missä te kävi? Ei missään. Sivun kujalla. Haukkaa siitä. Tulikin nopea siirtymä lentokentälle, kun meidän alkuperäinen Finskin lento peruutettiin. Sitten meidän piti mennä British Airwaysilla Lontoon kautta, mutta se on niin paljon myöhässä, että me oltais missattu jatkoyhteys Lontoosta. Niin saatiinkin korvaavat lennot muutama tuntia aikaisemmin Americanille. Ja sitten vielä meinattiin joutua eri kyyteihin, mutta nyt päästään ainakin alkumatka Lontooseen saakka sit samalla kyydillä ja päästään toivon mukaan ajoissa huomenna kotiin. Päästään kyytiin. Ollaan Heathrowlla ja nyt näyttää siltä, että matkaseura jää tänne. Me jatketaan matkaa keskenämme Vantaalle ja Mia ja Tommi tulee seuraavalla koneella perässä. Nyt saatiin viimeinenkin siirtymä tehtyä ja enää on automatkaa vaille lomareissun paketissa. Laukutkin tuli heti ensimmäisten joukossa, niin päästään jatkaa matkaa kotiin päin. Se oli reissu siitä.